miten tämä homma etenee. Tässä tätä reitin merkintää. Ja siinä tuli oikeastaan Tuomo Lehtisen haastattelussakin jo osin esille se, että vaikka puhutaan kaupungin maratonista ja kaupungin kadulla juostavasta maratonista, niin tähän mahtuu kyllä muutamia aika kovia paikkoja. Eli 10 kilometrin rataprofiiliin siinä vajaan 5 kilometrin kohdalla ja 9 kilometrin kohdalla tulee kova nousu. Ja kun näiden kovien nousujen lisäksi siihen liitetään myös hivenen erilainen juoksualusta, niin nämä tuovat oman lisämausteensa tähän maratoniin. Ja niin kuin sanottu, ehkäpä mihinkään huippuaikaan tänään ei välttämättä ylletä, koska kuitenkin reitillä on riittävästi vaativuutta ja riittävästi vaikeutta, mutta toisaalta iso ryhmä miehiä on lähdössä mukaan ja perinteiseen tapaan siellä on vahvoja maratonmaita, Kenia, Japani, kiinalaiset ovat kovia maratonilla, italialaiset ovat kovia maratonilla, mutta siinä kai on helppo yhtyä Hännisen Harriin, että turhan aikaisin ei kannata näitä ennakkosuosikkeja hirveästi ruveta hehkuttelemaan. Viime vuoden olympiamaraton on hyvä muistutus siitä, että siellä Brasilian Wanderlei de Lima oli jo melkoisella karkumatkalla, kunnes sitten menetti paikkansa Stefano Baldinille ja siihen liittyy sitten näitä muitakin ongelmia, eli tämä kuuluisa katsojan ryntäys sieltä reitin varrella eteen. Wanderlei de Lima on mukana. Tässä suomalaisnelikko Kirva, Holmeen, Lehtinen ja Pesonen. Ja Janne Holmeenista sen verran, että Jannehan on kärsinyt loukkaantumisesta ja hänen kuntonsa, vaikka hän tässä sitä itse arvioi oman ennätyksensä tuntumaan, niin hänen kuntonsa kuitenkin on arvoitus. Maraton on sen verran raju laji, että siihen jos valmistautumiseen tulee pitkiä taukoja, se ei voi olla näkymättä sen huippukunnon esille kaivamisessa. Toisaalta varmaan Janne on kuitenkin sen verran kokenut urheilija, että tietää lähtevänsä kilpailuun vain silloin, kun todella siihen on oikeat edellytykset. Kaiken kaikkiaan 96 nimeä on lähtölistalla, ja jos joku miettii sitä, että maata kohti on niin paljon juoksijoita, kun täällä on jo viikon verran todettu, että maksimiosanottajamäärä per laji yhden maan osalta on 3 urheilijaa, ellei sitten ole puolustava maailmanmestari mukana joukkueessa, silloin voi olla 4, mutta maratonjuoksun yhteydessä järjestetään myöskin maailmancupin kilpailu, eli joukkuekilpailu, ja siitä syystä osanottajia voi olla enemmän kuin säädetyt 3, tai se ehdoton maksimimäärä 4, mikäli sen maan maailmanmestari edelleenkin on leikissä mukana. Siitä syystä todella lähes 100 juoksijaa. Mitään tietoa ei ole tullut pois jääneistä ja lähtöpaikka. Kauppatori on hyvin kansoitettu, paitsi lähtöviivan takana myöskin jalkakäytävillä ja itse torialueella, jossa torikauppa edelleen käy vilkkaana muutaman tunnin. Lauantai-tori suljetaan vasta maratonjuoksun ratkaisu hetkellä, mutta kauppatorille juoksijat eivät palaa enää tämän lähdön jälkeen, elleivät sitten huomenna mene sinne tekemään edullisia torikauppoja. Torihan on auki myöskin sunnuntaisin. Ja huomenna juostaan naisten maraton täsmälleen samalla reitillä. Ja samasta lähtöpaikasta lähdetään silloin. Ja kun lähtö on tapahtunut, niin juoksijat lähtevät siis jatkamaan Laivasillan katua Ehrenströmin tielle, juoksevat Helsingin kauneinta ranta-aluetta, Merisataman rantaa jatketaan ja sitten tullaan Hietaniemen rannalle ja sieltä mennään Mekeliinin kadulle, Hietaniemen kadulle pieni pätkä, jossa sitten käydään sekä pohjoisen että eteläisen Hesperian kadun kautta Merikannon tielle ja sieltä sitten Topeliuksen kadun poikki, Mannerheimin tien poikki, tullaan Nordenskjöldin kadulle ja sitä juostaan Vauhtitielle, josta käännytään sitten Helsingin kadun kautta Mannerheimin tielle ja ohitetaan eduskuntatalo Fredrikin kadun kautta Lönnrotin katua alas ja sitten jälleen Hietalahden rantaa pitkin se äsken mainittu reitti ja kierretään tämä 3 kertaan ja sitten viimeisen kierroksen jälkeen tullaan Olympiastadionille
vauhtitien kautta ja siitä koostuu sitten tämä lenkki 42 195 metriä. Suurelta osin tämä reitti Helsingin keskustassa noudattaa vuoden 1994 Euroopan mestaruuskisojen reittiä, paitsi lähdön osalta. Silloin ei lähdetty kauppakotilta vaan stadionilta, mutta pääosin kyseessä on täsmälleen sama reitti. Pieniä muutoksia on tehty, mutta niihin lienee turha puuttua, mitkä ne muutokset ovat. Ja näin on saatu porukka liikkeelle ja onneksi ainakin vielä todella hyvän sään vallitessa, koska tämähän on maraton juoksun kannalta ihanteellinen tilanne, etenkin kun tuuli ainakin tähän asti pysyy suunnilleen siedettävissä mitoissa. Tosin sillä ranta-alueella tietysti tuuli pääsee muutamassa kohdassa puhaltamaan hieman voimakkaammin, mutta tänään ei varmasti mitata sellaisia tuulen nopeuksia kuin keskellä viikkoa, jolloin välillä myrskysi niin, että hyvä kun pysyi pystyssä, vaikkei juossutkaan ja yritti pysyä jonkun rakennuksen suojassa. Nyt mennään todella paremmissa olosuhteissa ja toivotaan, että se usein kisoissa vierailut sade pysyy myöskin poissa tänään. Tansanian Christopher Isegwe näyttää alkutaipaleella olevan se juoksija, joka johdattaa tämän juoksijaporukan olympiaterminaalin ohi ja sitten vähitellen päästään Laivasillan kadun kautta Ehrenströmin tielle, mutta tietysti tässä on se tilanne juoksijoiden kohdalla, että eivät ehdi paljon nauttia näistä kauniista maisemista, mutta katsojat, jotka radan varrelle ovat hakeutuneet, toivottavasti pidemmän reitin kautta ovat voineet ihailla pääkaupungin kaunista kesäilmettä, nyt kun siihen on parempi mahdollisuus kuin aikaisempina päivinä. Tämän kauden näihin tilastoihin voi katsauksen luoda, mutta sillä varauksella, että maailman 10 parhaan joukon ajat on juostu helmikuun ja maaliskuun, huhtikuun aikana. Ja se johtuu hyvin pitkälle siitä, että edelleen tämä asia, mistä on viime vuosina puhuttu, maratonarit keskittyvät hyvin paljon näihin kaupunkimaratoneihin. Ja ne ovat niin erilaisia ja eri reitit, eri tasoisia, että siinä mielessä puhtaasti aikojen vertaileminen on vähän tarpeetonta. Kenian Martin Lell on tällä kaudella juossut 2:07:26. Espanjan Julio Rey vähän toistakymmentä sekuntia huonommin. Edelleen alle 2:08 ovat juosseet Japanin Toshinari Takaoka, Marokon Shawad Harib, joka voitti Pariisissa M-maratonin ja voitti sen kisaennätysajalla, joka on 2:08:31. Vielä alle 2:08 juoksijoita tänä vuonna on Kenian Jimmy Mwindi. Ja 10 parhaan joukkoon pääsee, kun on juossut hivenen päälle 2:08. Ja näistäkin kilpailijoista valtaosa on tänä vuonna osallistunut jo kaupunkimaratoneihin tai on osallistunut puolimaratoneihin, koska maratonin suuntaus viime vuosina on entistä enemmän ollut näiden massamaratonien järjestäminen ja siellä on kovat palkintorahat ja siellä on kovat kilpakumppanit mukana, niin silloin tällainen yksi perinteinen arvokisamaraton yhden kerran vuodessa pystyy kokoamaan sitten maailman maraton eliitin yhteen. Suomalaisista maratonareistahan Janne Holmeen ja Tuomo Lehtinen ovat luonnollisesti aika paljon harjoitelleet ulkomailla. Maraton vaatii paljon leiritystä vuoristossa. Se vaatii paljon sellaisia olosuhteita, että pystyy tekemään myöskin varsin kovavauhtisia lenkkejä. Yrjö Pesonen ja Francis Kirva, nämä meidän muut edustajamme, sen sijaan eivät ole niin paljon tätä vastaavaa leiritystä tehneet. Francis Kirvan osanottohan varmistui vasta muutamia viikkoja ennen maailmanmestaruuskilpailua, kun hän sai kansalaisuuden. Ja sitä kautta hänelle tarjoutui, kun aikaraja oli saavutettu, tarjoutui mahdollisuus osallistua tälle M-maratonille. Ja se tuli jo selväksi, että siksi Suomellakin on 4 osanottajaa tässä, koska tässä myöskin käydään tätä maratonin maailmankappia samalla. Tuomo Lehtinen viihtyi vielä muutama vuosi sitten 3000 metrin estejuoksijana.
ja sen jälkeen siirtyi vitoselle ja kympille, ja taitaa palla niin, että suurin syy esimerkiksi esteestä luopumiseen olivat juuri omalla tavallaan terveydelliset syyt. Estejuoksukin on yllättävän rankka laji, vaikka maratonkin rankka laji on, mutta estejuoksu on eri tavalla sellainen, ja niinpä muutos on tehty. Jussi Utriainenhan kuuluu sitten vielä meidän tähän maratonryhmäämme, mutta Jussille tehtiin jalkaoperaatiot alkukesästä, ja siksipä hänen tavoitteensa taas ovat jossakin ihan muualla. Hän on toki kilpailukautensa jo aloittanut, mutta tähtäin lienee ensi vuoden EM-maratonilla Göteborgissa. Edelleen näyttää siltä, että Tansanian Christopher Isegwe on se, joka on tämän juoksun vauhdinpitäjä. Hänellä on viime vuodelta todella kova maratonjuoksuennätys, 20.56. Osallistui jo 9 vuotta sitten maailmanmestaruuskilpailuihin puolimaratonilla. Oli silloin 20. Kilpailunumero on 902. Tällä kaudella Isegwen paras aika maratonilla on 2.13.29. Ja näitä kaupunkijuoksuja hänkin on harrastanut. Oli Beijingin eli Pekingin maratonin kakkonen viime vuonna. Siinä kärjessä näkyvät myös jo Kenian värit. Ehkäpä tässä pikkuhiljaa aina voidaan esitellä sitten näitä numeroita. Voitte seurailla kotikatsomoissa, näkyykö siellä näitä numeroita. Kenian ryhmä muodostuu juoksijoista 552, Paul Bivot 554, Robert Jeboror 568, Jimmy Mwindi 569, Wilson Onsare ja 570, Joseph Riri. Eli tämä on Kenian ryhmitys. Ja muun muassa näistä juoksijoista Jimmy Mwindi numero 552. Hän 568 on entinen, hänkin entinen kovan tason estejuoksija. Siitä on jo toistakymmentä vuotta toki aikaa, kun hän junioreina teki kovaa jälkeä juniorien silloisessa este maailmassa. 552 Paul Bivot, joka oli siinä ryhmässä. Siinä on Stefano Pallini, olympiavoittaja. 552 Paul Bivot, niin hänen tämän kauden tilastoaikansa 2.08.17, se on niin kova aika, että se juuri oikeuttaa aivan siihen kymmenen sakin tuntumaan tänä vuonna, ja se on hänen ennätyksensä. Osallistunut tänä vuonna muun muassa Pariisin maratonille, ja siellä sijoitus kakkonen. Ja nämä perinteiset isot maratonithan viime vuosina on käyty moneen kertaan läpi, nämä kaupunkimaratonit, Pariisi, Lontoo, Boston, Rotterdam. Tukholman maratonkin kuuluu nykyisin jo näihin maratoneihin. Eli lähes jokaisella pääkaupungilla vähintään on nykyisin nimikkomaratoninsa, ja pienemmilläkin kaupungeilla, ja ne tosiaan sijoitetaan sinne alkuvuoteen, koska silloin sää on parhaimmillaan monessa Euroopan maassa näitä maratonjuoksuja varten, koska silloinhan pyritään välttämään näitä hellekausia, ja siitä syystähän nämä useimmat sijoittuvat tosiaan alkuvuoteen tai sitten loppuvuoteen. Kesä on oikeastaan maratonjuoksijoille liian rankkaa kautta, koska lämpötila monessa maassa kohoaa silloin sellaisiin lukuihin, että näin rankka urakka ei ole välttämättä parasta liikuntaa siihen aikaan, paitsi tietysti juoksulenkellä, mutta ihan kilpailuna se on tietysti melko rankkaa siihen aikaan, kun lämpö on korkeimmillaan. Ja sitten näkyy myöskin keskivaiheilla porukkaa, näitä meidän omia edustajiamme. Onko numerot jo kerrottu vai kerrotaanko ne varmuuden vuoksi, että jokainen vaan voi sitten katsoa sieltä näitä meidän juoksijoitamme. Eli Euroopan mestari Janne Holmeen 286, Francis Kirva 290, Tuomo Lehtinen 295 ja Yrjö Pesonen 302. Heitä kannattaa tarkkailla ja poimia sieltä, koska välttämättä eivät, kun ne eivät ole tässä pääryhmässä, niin aina kun kuva siirtyy sinne keskemmälle, niin voi poimia näitä. Muiden kilpailijoiden numeroita varmaan tulee hoettua ihan tarpeeksi huukumuksen asti, mutta siinä vilahti taas Janne, joka aika helposti erottuu tästä
porukasta. Siinä on Francis Kirva, kyllä, tämän ryhmän aivan täällä viimeisenä melkeinpä. Eli he ovat vielä tässä niin sanotussa pääjoukossa kyllä mukana. Kärjessä edelleen järjestys sama, 214, joka on siinä myös. Hän on Eritrean Jared Ashmeron. Ja 246 kannattaa ehdottomasti huomioida espanjalaisväreissä juokseva Julio Rey, joka on Pariisin MM-maratonin hopeamitalimies ja vuonna 2002 Euroopan mestaruuskilpailussa maratonin pronssilla. Hänkin, niin kuin valtaosa näistä juoksijoista tietysti, se on ihan luontevaa. He ovat aloittaneet ratajuoksijoina ja pikkuhiljaa sitten siirtyneet maratonille ja siellä vähän nyt myöskin tätä reitinvalintaa tehdään näissä pienemmissä sokkeloissa ja haetaan oikeata väylää, millä tavalla juoksua pääsee viemään eteenpäin. Rey on tänä vuonna voittanut Hampurin maratonin ja tehnyt hyvää jälkeä sekä kympillä että myöskin vitosella omalla urallaan. On siis entistä enemmän noussut espanjalaisten ykköstykiksi viime vuosina maraton kilpailussa. Ja viime vuoden olympiamaraton häneltä ei mennyt sitten sillä tavalla, niin kuin nämä kaksi aikaisempaa meriittiä, MM- ja EM-kisat osoittavat. Sijoitus oli vasta 58. Se, mikä on aika silmiinpistävä piirre myös maratonareista valtaosin, se ei ole mikään ihan suoranaisesti yksi yhteen menevä asia, mutta kuitenkin iältään varsin kokenutta porukkaahan tämä on. Eli ainoastaan Afrikan maista perinteisesti tulee vähän nuorempaa kaartia, Keniasta, Etiopiasta erityisesti. Ja kai se nyt yhtenä kuriositeettina voidaan mainita, että täällä on jopa yksi 50-vuotias juoksijakin maraton reitillä. Hän on Israelin edustaja Haile Satayin, juoksee numerolla 449. Tältä kaudelta ei tilastoaikaa, mutta aika kova tempo on se, että kaksi vuotta sitten hän on juossut 2.14.21. Vaihteluskaala on laaja, parikymppisestä viisikymppiseen Helsingin MM-maratonilla. Nyt kun juoksijat näytetään helikopteri kameran kautta, niin näkee selvästi, että tässä on pidetty ilmeisesti sen verran hyvää vauhtia. Tämä iso pääryhmäkin on nyt jo katkeamassa ehkä ainakin kahteen osaan. Ja kun tuosta nopeasti yritti laskea, niin olisiko siinä runsas puolet matkaan lähteneistä enää jäljellä tässä varsinaisessa pääryhmässä. Ja kun lähtiöitä oli 96, ja se nyt on vaan karkea arvio, että tässä olisi ryhmässä mukana, joka oli hieman jo venymässä, ehkä 60, niin kyllä kai se viittaa siihen, että vauhti on ollut hyvä, koska vajaa vartti on kulunut vasta lähdöstä ja siitä huolimatta hajonta ryhmässä on jo melko perusteellinen. Mutta olkoon se tosiaan merkki siitä, että pidetään hyvää vauhtia. Vajaa 15 minuuttia kilpailijat ovat reitillä olleet. Hietaniemen tori näkyy siinä kuvissa. Kyllä, ja niin kuin sanottu, niin reittiin mahtuu kaksi sellaista hyvin mielenkiintoista paikkaa. 4 ja 5 kilometrin välissä, aivan 5 kilometrin väliaikapaikan tuntumassa on ensimmäinen kovempi nousu. Ja sitten kun mennään tämä reitti ympäri, niin siellä 9 kilometriin tulee reitin raskain kohta. Näin tälle kaupungin maratonille on saatu riittävästi vaihtelua. Ja kyllä tässä vauhtia, hurjaa vauhtia tässä pidetään. Se saa aikaan sen, että siitä alkaa pikkuhiljaa erottautua kyllä ryhmä. Tässä se näkyy. Juoksijoiden joukko on venynyt jo todella pitkäksi. Ja Stefano Baldini siinä kuvassa, olympiavoittaja viime kesältä. Espanjalaisvärejä, Etiopian juoksijoita.
näkyy siellä myöskin. Kenialaisväriä näkyy siellä myös ja nyt lähestytään sitä 5 kilometrin paikkaa. Eli tämä ensimmäinen nousu on ohitettu ja nyt tästä lähtee reitti laskemaan sitten aika voimakkaasti 7 kilometrin saakka. Tai sana voimakkaasti voidaan sanoa vähän lievemminkin, eli laskuvoittoinen osuus. Ja 7 kilometristä noustaan sitten yhtäjaksoisesti 9 kilometriin. Ensimmäinen vitonen, Jose Rios, kärkipaikalla 15.19. Ja kyllä se nyt kertoo siitä, että alkuvauhti on ihan tarpeeksi kovaa. Eli tämä tietää 10 kilometrin osuudelle noin 30,5 minuuttia. Joten tässä on kyllä viritetty alusta alkaen hyvä kilpailuvauhti tähän maratonkilpailuun. Siellä on myöskin toinen Espanjan juoksija kärkipaikalla tosiaan, eli Julio Rey, josta jo äsken kerroimme. Ja nyt Jose Rios, joka tähän mennessä on saavuttanut parhaat sijoituksensa nimenomaan ratajuoksussa. Hän oli 3 vuotta sitten Euroopan mestaruuskisojen pronssimitalisti 10 000 metrin juoksussa ja on 3 kertaa voittanut maansa mestaruuden nimenomaan 10 000 metrin juoksussa ja oli MM-kisoissa 6. vuonna 2001 Edmontonissa. Hän siirtyi sitten melko kypsellä iällä, niin kuin tässä todettiin, useiden muidenkin tekevän maratonjuoksijaksi ja on juossut kovan ennätyksen viime vuonna 2.07.42, tänä vuonna 2.09.03. Mutta olympiamaraton viime vuonna ei sujunut ihan ehkä suunnitelmien mukaan, koska Jose Rios oli Ateenassa vasta 27. Janne Holmeen oli vielä tämän pääjoukon tuntumassa. Se ehdittiin tilastoista katsoa. Nyt numero 626, Marokon Khalid El Boumelili yhdessä Kenyan Paul Pivotin kanssa vetää tätä maratonia. Boumelili oli myös olympiamaratonilla viime kesänä mukana, mutta ei päässyt loppuun saakka, eli keskeytti maratonin. Ja sama lopputulos oli tämän vuoden Bostonin maratonilla, jonne hän osallistui. Ei päässyt sielläkään maaliin. Boumelili on juossut viime kesänä 20:49 maratonin. On aika luonnollista tietysti, että tältä kaudelta hänelle ei aikaa ole, koska sinne mahtuu yksi keskeytys. Siinä 2.86 Janne Holmeen, joka on suomalaisista parhaiten sijoittuneena, juoksee siinä yhdessä Mishitaka Hosokaavan japanilaisen maratonarin kanssa. Toinen japanilainen siinä on Tsuyoshi Ogata. Eli tämä japanilaiskaksikko yhdessä Holmeenin kanssa. Ogata on kova tekijä. Pari vuotta sitten 2.08.37. Ja toinen japanilainen Hosokaava on juossut tänä vuonna 2.09.10. Ja Jannen maratonennätys siis 2.12.10. Ja tältä kaudeltahan Jannella ei ole maratontulosta johtuen näistä loukkaantumisistakin paljon, mutta puolimaratonin kokeilu on takana. Forssan puolimaratonillahan Janne kävi kokeilemassa kuntopohjaansa. Ja siellä se todettiin sen verran hyväksi, että valmistautuminen kohti Helsingin maailmanmestaruuskilpailuja saattoi jatkua. Ja tämä Antero mainitsema Ogata on voittanut yhden näistä klassikkomaratoneista. Eli Fukuokan maratonin hän voitti viime vuonna, koska sehän on näistä Aasian maratoneista ehkä tunnetuin Euroopassa. Sitä on juostu sen verran kauan. Se ei välttämättä kerää aina niin kovin nimekästä joukkoa, mutta kyllä Fukuokan maratonin voittaminen on sellainen temppu, että se takaa, että miehen kunto on kohdallaan. Tosi tämä voitto on viime vuodelta, mutta tuskinpa se nyt vuodessa on minnekään kadonnut se maraton voittoon vaadittava kunto. Ja vaikka Ogatalla tällä kaudella ei ole täyttä maratonia juostuna. Ja muutenkin tämä Japanin maraton kulttuuri, sehän tiedetään, japanilaiselle maraton on elämäntapa. Se on myöskin Japanin huippuyleisurheilulle yksi tärkeimpiä kulmakiviä vuodessa, silloin kun arvokisavuosi sattuu olemaan, että japanilaiset maratonarit olisivat hyvässä iskussa. Ja Japanin naismaratonarithan viime vuosina ovat tätä Japanin maraton helmeä pitäneet pinnalla tekemällä upeita tuloksia kansainvälisissä arvokisoissa. Nythän siinä on miehilläkin tämä sama tilaisuus tätä vastaavaa temppua yrittää. Ja Japanin joukkueen muut jäsenet ovat 519 Satoshi Irifune. Hänelläkin hyvä maratotulos tältä kaudelta alle 2:10.
ja Juko Matsumi on juossut 2:09:15 tänä vuonna. Ja kaikkein kovin nimi varmasti on japanilaisista kuitenkin numero 544 Toshinari Takaoka. Hän on juossut 5 maratonia, kaikki nopeammin kuin 2:10, eli on juossut alle 2:10. Ennätys 2:06:16 3 vuoden takaa, ja tälläkin kaudella kova maraton tulos 2:07:41. Hänet kannattaa huomioida 5:44. Hänelläkin arvokisoista viime vuosilta ratajuoksusta hyviä tuloksia oli muun muassa Sidin olympiakympillä 7. ja vitosella 15. Tänä vuonna Tokion maratonin voittaja, ja nimi siis Toshinari Takaoka, numero 544. Edelleen kuitenkin kärkipaikalla alusta alkaen ykkösenä juossut Tansanian Christopher Isegwe pitää sinnikkäästi kiinni tästä johtajan paikasta. Harvoin kuitenkin maratonissa maraton juoksu käy niin, että lähdöstä kärkipaikan ottanut myöskin ensimmäisenä tulisi maaliin. Mutta jonkun pitää aina olla aloitteen tekijä. Ja tällä kertaa aloitteen tekijä tulee Tansaniasta, Christopher Isegwe. Ja tässä saamme jo sellaisia viitteitä siitä, että tämä harvennus, mitä ilmeisimmin, jatkuu edelleenkin. Seuraavan kerran, kun saamme hieman laajemman kuvan koko kärkiryhmän juoksijajoukosta, niin saattaa olla, että ovat jo laskettavissa, koska tällä hetkellä jopa 2 miestä on hieman karkaamassa. Kiirettä pitää, ja siellä taaempana pitää nyt olla valppaana, jos aikoo ehtiä tuohon mukaan, tai sitten siellä ollaan niin viisaita.